Todellakin tuossa aikaisemmissa puheenvuorossa olen sivunnut ainakin viitannut, miten kuumana keskustelu käy Israelissa näiden eskatologiaan liittyvien tapahtumien, ennen kaikkea verikuilmiöiden, jotka alkoivat pari vuotta sitten, niiden seuraukset, siis nämä tetraadit, jotka osuivat juutalaisten juhlapyhien kohdalle, ja myös viime syksynä tapahtuneet ilmiöt, niin tämä superverikuu, joka sitten alkoi myöskin uuden vuoden, ja kaikki tällaiset tapahtumat, ne ovat yhdistetty hyvin voimakkaasti Messiaan tulemiseen. Aika hyvin mainittu Rabbi Samuelin profetia, josta tuossa hetki sitten puhuin, niin myöskin se on otettu mukaan tähän kokonaiskuvioon ja paljon muuta. Myös olen tuon Ruten teoksen ottanut myös kabalistien ajatuksia. Heillähän on hieman poikkeavampi Raamatun tulkinta ja heillä on paljon tämä, sanoisiko jokainen mystiikka lähellä sydäntä. Mutta pääsääntöisesti olen näitä kommentteja pyrkinyt ottamaan juutalaisten ortodoksirabbien lausunnoista ja mitä kaikkea, miten he näkevät nämä tulevaisuuteen liittyvät asiat. Erikoisesti tuo viime syksyn Venäjän invaasio tuonne Syyrian ja siellä tavallaan etabloituminen noihin kahteen sotasatamaan, Latakien ja Tartukseen, sekä muutenkin asevoimien näkyvä esittely, esillä pitäminen. Ne ovat kaikki tuoneet esille rabbien ajatusmaailmassa myös Gogin ja Magogin, eli Gogin sodan, jonka jotkut katsovat jo olevan oven takana. Pääsääntöisesti kuitenkin näiden 577 vuoteen liittyviin tapahtumiin se nähdään, sen jälkeiset tapahtumat nähdään Messiaan ilmestynyt. Messiasta odotetaan todella voimakkaasti ja intensiivisesti, ja näitä asioita pidetään myös näyttävästi esillä. Näitä tapahtumia, mitkä olen tuossa teokseen kirjannut, niitä on melkoinen määrä, useita kymmeniä, mutta ennen kaikkea alatteille suinkaan lukemaan, niin liittyvät myös Israelin tulevan valtakunnan, suuren valtakunnan rajat. Niistä käydään keskustelua, missä kaikkialla se pitäisi kulkea. Niitähän löytyy Raamatusta useita eri versioita. Pääsääntöisesti puhutaan kutakuinkin Daavidin ja Salomon aikaisen kuningaskunnan rajoista, jotka ulottuvat pitkälle Eufratiin. Nyt ollaan sitten Jordanian puolelta puolivälistä aina tuonne Siinaille asti, tuonne Larissin sen tienoille. Eli huomattavan suuresta, paljon suuremmasta valtiosta kuin tällä hetkellä Israel onkaan. Heillä on myös laaja kirjallisuus, joka käsittelee näitä asioita, mistä sitten hänkin voi valoa siitä. Niin. Voi olla miehillä, joka pimeydessä vaeltaa. Vesittää Rabbati on edes heidän tällaisen Midras-kirjallisuuteen liittyvä teos, ja siinä puolella näitä Israelin ja Jerusalemin merkitystä. Ne rabbit katsovat nimittäin nyt hyvin pitkälle millenniaalisen tapahtumien ajanjaksoa, jolloin Israelin valtion rajat tulevat todellakin olemaan huomattavan paljon laajempia. He katsovat myöskin, että juutalaiset, tai osa heistä katsoo, että ne mitenkään laajena näitä ajatuksia koskemaan kaikkia, vaan eräät, jotka pitävät näitä asioita näkyvimmin esillä. Katsovat Israelin ja Jerusalemin merkitystä niin juutalaisille kuin ei-juutalaisillekin. Tuo kirja mainitsee muun muassa seuraavaa. Tuleva Israelin valtio tulee leviämään ja olemaan kaikkien muiden maiden johtotähti. Koko temppelivuori tulee olemaan kuin kaikkein pyhin. Koko Jerusalem tulee olemaan kuin temppelivuori, ja koko Israelin maa tulee olemaan kuin Jerusalem, ja koko maailma tulee olemaan kuin Israel. Ja tästä tietysti vastustajat vetävät sellaisen johtopäätöksen, että Israel on ekspansiivinen valtakunta, haluaa vallata kaikkien arabimaiden alueet
ja myöskin sitten alistaa ne valtaansa. Seuraava tulkinta. Aivan kuten temppeli laajenee sisältämään koko Israelin, tulevat juutalaiset olemaan pappeina auttamassa heitä, siis ei-juutalaiset, ja palvelemaan Jumalaa. Näin juutalainen kansa ylennetään ja koko Israel tulee olemaan kuin Jerusalem ja kansat kuin Israel. Messiaan aikana rajat tulevat muuttumaan jälleen ja koko maailma tulee kääntymään Israelin puolelle. Heistä tulee pyhiä ja palvelevat vain yhtä Jumalaa, aivan kuten Israel on pyhä ja palvelee yhtä Jumalaa. Tässä tietysti pohjana saattaa olla Jesajan luku 2, jossa 5. jakeessa kuvaillaan, miten aikanaan Sionin vuori tulee olemaan korkeimpana, kupuloista korkeimpana, ja kaikki kansat virtaavat sinne ja tulevat etsimään opetusta ja johdatusta Jaakobin Jumalalta. Tämä on mielenkiintoinen näköala, sillä tuossa mainitaan nämä kansat olemaan nimenomaan ei-juutalaisia kansoja, joka tarkoittaa myös nykyisiä arabikansoja. He tulevat siis aikanaan vaeltamaan kohti Jerusalemia ja etsimään opetusta Israelin Jumalalta, Jaakobin Jumalalta, joka tulee olemaan heille opetuksellinen kulmakivi. Tällaista mahdollisuutta tämän päivän islamilaiselle maailmalle on turha minä esittämään. Heille on omat auktoriteettinsa, jotka liittyvät Koranin ja Muhammedin ja heidän alainsa ja niin edelleen. Mutta rabbit näkevät kuitenkin, että tällainen mahdollisuus on jo aivan oven takana. Itse suhtautuisin hyvin varovaisesti sitä aikataulujen määrittelemiseen niin kuin muutenkin. Rabbi Yitzhak Batzri, arvostettu kabbalisti Jerusalemista, tarkentaa näitä asioita. He ovat hieman toisella näköalalla. Hän mainitsee näin. Nämä profetiat voidaan helposti ymmärtää väärin ja voidaan ymmärtää jopa rasistisiksi, aivan kuin juutalaiset haluaisivat valloittaa koko maailman. Asia on kuitenkin aivan päinvastoin. Itse asiassa maailma tulee yhdistymään. Juutalaiset ja ei-juutalaiset tulevat yhdessä palvelemaan Jumalaa. Nyt hän liittyy jo Jesajan 2. lukuun hyvin selkeästi. Vastoin kuin mitä on tapahtunut kautta historian, ei-juutalaiset, siis koijumme pakanat, ne tulevat auttamaan juutalaisia palvelemaan Jumalaa. Meidät tuotiin tänne Israelin yhtenä kansana, mutta syntiemme tähden jouduimme pakkosiirtolaisuuteen ja maastakarkoitukseen kaikkien maailman. Mutta niin saatiin Toora ja pyhyys levitettyä koko maailmaan. Meille on sanottu, että meidän on palattava Israeliin, jotta voisimme katua. Sillä Messias on ajanut meidät pois Israelin maasta. Teoreettisesti ajatellen olimme hajannuksen aikana paremmassa asemassa levittää Tooraa ja pyhyyttä kuin nyt palattuamme maahan. Tällaisia kirjoituksia ei löytynyt vielä muutamia vuosia sitten. Mutta vasta noin viimeisen, sanotaan nyt 3 vuoden aikana ja erikoisesti näiden jo aikaisemmin mainittujen profetioiden ja näiden ilmiöiden, luonnonilmiöiden vuoksi nämä eskatologiset profetiat on nyt nostettu uuteen arvoon. Niitä on lähdetty analysoimaan myös heidän omista ennustuksistaan ja kirjallisuudestaan käsin. Sitten miten me kristityt näihin suhtaudumme, meidän on ehdottomasti aina tarkasteltava niitä Raamatun valosta. Löydämmekö kontekstia sieltä, onko näissä puheissa, kirjoituksissa jotain sellaista, joka selkeästi liittyy jo voimassa olevan Raamatun ennustuksiin tai profetioon. Erässä mielenkiintoinen rabbi on eittämättä ja hyvin tunnettu on Amram Vaknin. Hän on rullatuolissa ja tietysti tällä hetkellä asumme Askelonissa. Ja häntä siterataan ja häntä seurataan. Hän on ikään kuin sellainen, ei nyt sano Messias-hahmo, vaan sellainen hahmo, jolla on runsaasti opetuslapsia. Ja minne hän ikinä meneekin, niin siellä on aina myös kansa häntä seuraamassa. Amram Vaknin, hyvin tunnettu Israelissa.
hän oli kesäkuussa 2016, siis noin pari kuukautta sitten, tai hyvin tuore asia. Hän oli Mukrahassa, siis täällä Elian vuorella, tai siellä luostarissa itse asiassa, niin rukoilemassa, ja siellä oli paljon porukkaa hänen mukanaan. Ja hän sai yhtäkkiä tällaisen näyn, he olivat lähtemässä sieltä pois, kun rabbi kuvasi tapahtumaa seuraavasta. Ja hänen englanninkielinen äänitorvensa Gil Nachman kuvasi sitä seuraavasta. Rabbi rukoili voimakkaasti profeetta Eliaa pyytämään Jumalaa olemaan armollinen juutalaiselle kansalle. Siis rabbi rukoilee kuollutta profeettaa olemaan armollinen, tai jotta hän rukoilisi Jumalaa olemaan armollinen Israelin kansalle. Hän ei siis osoittanut tätä rukoustaan suoraan Jumalalle, vaan käytti Eliaa välikin. Tämä on aika oleellinen asia. Lopetettuaan rukoussession olemme juuri lähdössä, kun rabbi Vaknin sanoi yhtäkkiä, joku kutsuu minua. Hän vaipui tavallaan transsiin ja kaikkien nähden ja kuullen hän keskusteli jonkun kanssa ikään kuin kasvoista kasvoihin. Hän oli saanut 3 sanomaa välitettäväksi Israelin kansalle. Ensimmäinen koski kadulla tapahtuneita puukotuksia. Ihmisiä puukotetaan ja heitä kuolee siksi, että se on kytketty taivaasta annettuun ankaraan julistukseen. Israelin kansan on käännyttävä ja kaduttava. Siinä varmastikaan ei ole mitään Raamatun vastaista. Toiseksi, Israelin kansan on muistettava Jumalan antama käsky, kunnioita isäsi ja äitisi. Jälleen varmasti aivan oikea asia. 3. ilmoitus koski Messiaan tulemista. Hän ei voi tulla ennen kuin Israel on kääntynyt katumukseen, ja sen on oltava todellista ja koskee koko kansan. Nämä oli Amram Vakninin ilmoitukset. Ja hän on todellakin hyvin siteerattu. Tämä oli aika monessakin Israelin lehdissä tämä sama julkistettuna. Aika erikoista kyllä tämä nimenomaan, että rabbi rukoili Eliaa olemaan välimies. Tällaista, nyt käytän teoriaa, tällaista sitaateissa olevaa sanontaa, käyttää tavallaan tällaista pyhimystä välikappaleen koulutusrovetaan, niin se viittaa pikemminkin katolisuuteen kuin että Raamatussa meille esitetään, että tällainen on oikea käytäntö tai että sellaista olisi tapahtunut. No näin kuitenkin rabbi Vaknin toimi ja häntä kuunnellaan. Eräs rabbi Haim Kanievski on sitä mieltä, että Messias on jo täällä. Hän tulee ilmaisemaan itsensä erittäin pian. Hän mainitsee, jos ei nyt kuluvana vuonna 5776, niin viimeistään nykyisen sabatin vuoden jälkeisenä riemuvuotena, jolla hän tarkoittaa juutalaista vuotta 5777. Joka alkaa siis 30. meidän ajanlaskaamme. Hän siteraa Talmudia, Mikilla 17b, jossa sanotaan, että sabatti vuotta seuraavana vuonna Messias, Daavidin poika, tulee. Ja myös hän korostaa tuossa ilmoituksessaan Israelin kansan tarvetta katumukseen, kääntymykseen ja parannuksen tekoon. Messias ei voi tulla ennen sitä. Toisin sanoen, jos hänen mukaansa Messias tulisi nyt tulevana vuonna 5777, niin koko Israelin kansan olisi sitä ennen tehtävä parannus, käännyttävä, kaduttava syntejään ja muutettava yhtenä suuna tavallaan, että siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen. Itse suhtaudun hieman varauksella tällaiseen, mutta nyt mä puhunkin teille siitä, mitä juutalaiset rabbit tänään ajattelevat. Pinkas Winston, hän menee vielä edemmäksi näissä tulkinnoissa Messiaan tulemuksesta, mutta myös hän korostaa tätä katumuksen, kääntymyksen ja parannuksen tarvetta. Hän kirjoittaa näin. Juuri nyt me olemme lähestymässä lopullista lunastusta ja pelastusta. Ilman epäilystäkään Messias on jo täällä aivan kulman takana.
En tiedä kuinka vanha hän on. En tiedä missä hän istuu, mitä hän tekee, mitä hän opettaa, mutta täällä hän on. Hän ei synny huomenna. Me olemme lähellä loppua. Hänen täytyy jo olla täällä. Mutta miksi hän ei ole vielä ilmoittanut itseään? Miksi me sodimme yhä? Miksi on edelleen terrorismia? Miksi saamme edelleen kärsiä? Siksi, että vielä nyt juutalaiset eivät ole kansakuntana halukkaita katumukseen, ja juuri sen Messias haluaa muuttaa. Aika mielenkiintoisia ja itse asiassa hyvinkin samansuuntaisia näitä tappien ilmoituksia. Siksi nuo muutamat alun sanat tuossa kiinnostivat hyvin paljon, mutta ajattelin, että tuo oli vähän ennen laulua, koska mä en juuri näistä asioista puhunut. Messiaan odotus on siis kuuma. Mose Sternbuch, hän on rabbinistisen oikeusistuimen varapresidentti ja hänen lausunnellaan on siksi mahdollisimman painoarvoa. Hänen mukaansa eräs tulkinta Messiasta ja ajasta, jota elämme, löytyy 1200-luvun epämääräiseltä Mishnah Toran tulkinnasta. Rambamin mukaan ennen kuin Messias saapuu, sekä kristityt että ismaelilaiset ovat tulleet Israelin maahan. Tämä on siis 1200-luvulla ollut ilmoitus, ja tuolloinhan olosuhteet silloisessa Syyria, Palestiina tai Ottomaanien, se ei ollut vielä Ottomaanienkaan aikaista, silloin oli ristirekkeläisten ja noiden Saladinin armeijoiden välistä taisteluaikaa. Ja silloin olosuhteet ymmärtää Israelia valtiona ja maana, johon kristityt ja muslimit voisivat tulla, se oli kaukana tulevaisuudessa, eikä ollut minkäänlaisia realistisia ajattelumalleja ja näkemyksiä, että se voisi olla joskus arkipäivä. Kuitenkin Mishnah Torassa tällainen asia mainittiin. Muslimit tulevat olemaan ja kristityt yhdessä tulevat olemaan juutalaisten rinnalla tulevassa Israelin valtiossa. Rabbi Mendel Kessin, hän meni ehkä kaikkein pisimmälle näissä tulkinnoissa sekä lopun aikoihin että siihen liittyvien Golgin sota-ajatteluun. Hän puhui Yhdysvalloissa New Jerseyssä heinäkuussa, siis noin kuukausi sitten, seuraavaa. Hyvin monet merkit viittaavat siihen, että Messiaan tulo on lähellä. Ensinnäkin tietenkin se tosiasia, että Israel on syntynyt valtiona. Hebrea on elävä, syntynyt uudelleen kielenä, vaikka oli 2000 vuotta tuolloin. Lisäksi juutalaiset ovat alkaneet jälleen palata maahan ikään kuin pakkosiirtolaisuudesta. Ja hän yhdistää nämä ajan tapahtumat Tooraan ja viittaa viiden Mooseksen kirjan lukuun 32 ensimmäiseen jakeeseen. Kun tämä kaikki kohtaa sinua, siunaus niin kuin kirouskin, jotka minä olen asettanut sinun eteesi, silloin sinä menet itseesi kaikkien kansojen keskellä, joiden luo Herra, sinun Jumalasi, on sinut kartoittanut. Sinä palaat Herran sinun Jumalasi luo, ja sinä itse ja sinun lapsesi olette koko sydämestänne ja koko sielustanne hänelle kuuliaisia kaikessa, niin kuin minä sinua tänä päivänä kesken. Me näemme jo Mooseksen saamissa viesteissä hyvin voimakkaita eskatologisia piirteitä ja aatevirettä, joka nimenomaan liittyy Messiaan paluuseen, Israelin kansan ja Jumalan välisen suhteen ennallistumiseen. Tänään se ei ole vielä messiaanisessa kunnossa kuin vain pienen osan kohdalta, mutta joka tapauksessa he katsovat rabbit jo siihen tulevaisuuden näköön, joka liittyy millenniumiin, joka liittyy siihen, että Messias yksin on perustava tuon tuhatvuotisen valtakunnan. Ja sitten kun mennään ihan äärimmäisyyteen jonnekin tuonne Neturei Kartta ryhmittymään, joka edustaa ortodoksi juutalaisen ääripäätä, he toteavat, että näin Messias tulee ja perustaa itse oikean Israelin valtion.
tämä nykyinen Israelin-valtio on tuon ryhmän mielestä laiton. Israelissa ei olla missään nimessä näissäkään asioita yhtäköyttä yhdistys. Mielipiteet jakaantuvat tavattoman laajalle. Tämän saman rabbin mukaan, nyt puhun tässä Mendel Kessin nimisestä rabbista, hänen mukaansa messiaaninen hahmo voi hyvin helposti käyttää internetiä ja saada viestinsä sitä kautta koko maailmaan. Monet merkit viittaavat, että olemme lähestymässä lopun aikoja. Olemme nähneet verikuutetraadit, olemme sapattivuodessa ja seuraava riemuvuosi on edessä. Hän selittää myös, että Hesekielin 38-39 luvussa kuvattu Gogin ja Magogin sota. Itse asiassa Hesekiel ei kyllä kuvaa Magogin sotaa millään tavalla. Kuvaa Gogia, joka on kotoisin Magogin maasta. Se on hieman eri asia kuin sitten taas Gogin ja Magogin sota, joka liittyy puolestaan ilmestyskirjan jälkeisiin, 1000-vuotisen valtakunnan jälkeisiin tapahtumiin. Tässähän rabbi ei kylläkään siteraa Raamattua Hesekielin luvuissa, mutta näin kuitenkin itse ajattelee. Tämä Gogin Magogin sota, siis rabbi Kessinin mukaan, alkaa, kun pakuus tiedottaa, että sen valta on loppumassa. Ja se on vihollinen tietää, että sen aika käy vähin, että se sidotaan, ja sen 1000 vuodeksi, sitä ei tässä mainita, mutta kuitenkin tarkoittaa, että sen valta vähenee tässä maailmassa. Ja se ottaa käyttöönsä kaiken voimansa tuhotakseen sen hyvän, joka vielä on maailmassa. Gogin ja Magogin sota on erittäin tärkeä osa messiaanista prosessia, näin kirjoittaa siis rabbi Mendel Kessin. Se on tärkeä osa koko messiaanista prosessia, sillä se säästää ihmishenkiä. Jumala jakoi Gogin ja Magogin sodan 3 eri vaiheeseen. Ensimmäinen niistä alkoi maailmansodassa, jossa satoja juutalaisyhdyskuntaa tuotiin eri puolilla Eurooppaa. Toinen vaihe Gogin sodassa oli toinen maailmansota, jolloin Hitlerin natsit ottivat tavoitteekseen kaiken juutalaisen tuhoamisen. Näiden kahden sodan väliltä puuttuu kuitenkin eräs hyvin tärkeä elementti, nimittäin Mosiah ben Josef, Messias Josefin poika ja hänen läsnäolonsa. Ja se ymmärtää, että Messias on Josefin poika, mitä ei mitenkään kielletä, mutta se, että he eivät vielä tunnistaneet häntä Jeesus nasaretilaisena, niin osoittaa, että heillä on vielä tämä hengellinen peite selville. Rabbi Kessin jatkaa. Kaikki riippuu nyt siitä, miten juutalainen kanssa reagoi toimii. Kolmannessa vaiheessa Gogin ja Magogin sodassa Messias ilmaisi itsensä. Tämä kolmas vaihe pitää sisällään Iranin ja Israelin välisen sodan, ja tuon sodan aikana Messias tulee ilmaisemaan itsensä. Iran haluaa olla koko Lähi-idän johtava kansakunta. Heidän tavoitteensa on juutalaisten hävittäminen koko Lähi-idästä, ja he ovat vannoneet tuhoavansa Israelin ytimiskua. Se tulee olemaan lopullinen Gogin ja Magogin sota. Ja sitä jatkaa loppukaneettina. Minä uskon, että Iran on Gog ja kotoisin Magogin maasta. Näin siis juutalainen rabbi Mendel Kessin. Mitä sitten Israel tekee tuossa tulevassa sodassa? Hän jatkaa näin. Israel joutuu surmaamaan arabeja itsepuolustuksena ja he tulevat myös karkottamaan maastaan kaikki arabit, joka puolestaan saa koko maailman raivoamista. Näin siis Gogin ja Magogin sota tullaan rabbi Kessinin tulkintojen mukaan käyntiin. Seuraavassa tiivistelmä ortodoksi rabbi Jakob Haberin luennosta heinäkuussa 2006. Ei mitään vanhaa asiaa. Tämä tapahtui Raamat Beit Shemesissä ja aiheena oli tuolloin Messiaan tulo ja siihen viittaavat merkit. Hän käytti lähteenään Tooraa sekä Jesaja 11, kahta ensimmäistä lukua ja jakeita Jesaja 11, kahta
kahta ensimmäistä jaetta ja jakeita 10 ja 11 sekä Semona S. Reikä, joka tarkoittaa 12 siunausta, johon eräs tärkeä juutalaiseen liturgiaan liittyvä teo. Ortodoksi julkaisi maailmalla resitoidusta 3 päivässä ja se on Tooran ohella eräs tärkeitä lähteitä ymmärtää lopun aikojen tapahtumia. Tähän Semonas-Reihin on käsitetty myös messiaanista aikaa koskeva selkeä viesti. Ja se on seuraavanlainen. Jesajan ilmoitus, joka viittaa samalla millenniaalisen rauhan jaksoon. Tuo on mielenkiintoinen kohta, koska tätä me kristityt käytämme tapahtumassa. Mutta Isain kannosta nousee verso ja Vesa puhkeaa sen juurista. Selkeä messiaaninen ajatelu näissä sanoissa. Hänen päällään vetää Herran henki, viisauden, taidon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Ja sitten toiset jakeet 10.11. Sinä päivänä Herra ojentaa kätensä toisen kerran hankkiakseen omakseen kansansa jäännyksen, joka on jäljellä Assuurissa ja Egyptissä, Patruksessa, Uusissa, Elamissa, Sinearissa, Hamatissa ja meren saarilla. Mielenkiintoinen tämä meren saaret, koska yleensä tulkitaan viittavan sekä Yhdysvaltoihin että myös Australiaan jossain tapauksessa. Ja sitten Rabbi kysyy, että voiko kukaan kieltää, etteikö juuri tätä ole tapahtumassa meidän aikana. Juuri nämä tapahtumat liittyvät Messiaan aikaan. Sofar Torvi on kutsunut kotiin maanpaossa olleen kansan. Meidän oikeutunen maahan ja Jerusalemiin on palautettu. Messiaisena aikana juutalainen kanssa oikeudet maahan juutalaiseen kulttuuriin ovat jälleen voimassa. Näemme selvästi, että Israelin valtiota johtaa juutalainen pääministeri ja se on jo todistus, että nämä profetiat ovat täyttä. Maailmalla lisääntyy jatkuvasti ymmärrys Messiaan tulon lähenemiseen, Jerusalemin asemaan, 3. temppelin rakentamiseen, mutta näemme samalla myös pahuuden murhaavien voimien taistelevan tätä kaikkea vastaan. Näin siis Rabbi Yaakov Haber. Hän toistaa samaa sanomaa, jota kaikki muutkin rabbit ovat toistaneet. Messiaan tulo on lähellä. Tehkää parannus, rakentakaa 3. temppeli ja valmistautukaa millenniumiin 1000-vuotisen valtaan. Itse asiassa luin teille tässä edellä lähes sanatarkasti otteita tuosta uudesta teoksesta, niin minä käsken sinua ole. Eräs mielenkiintoinen asia, joka on noussut myös esille kesäkuussa, siis aivan uunituore tässä mielessä, ja koskee nimenomaan Ison-Britannian eroa Euroopan unionista. Siis tätä kuuluisaa Brexitia, jota käsittelin tuossa aikaisessa vaiheessa. Tämä on ollut myös hyvin tiivisti esille ortodoksi rabbien keskuudessa. He tulkitsevat tätä asiaa Jumalan rankaisu toimenpiteenä Englantia kohtaan, jonka käyttäytyminen sekä ensimmäisen että toisen maailmansodan välisenä aikana, että myöskin oikeastaan melko pian Israelin itsenäistymisen jälkeen oli selkeästi arabimyönteistä ja juutalaisvastaista. Itse muistan tuosta, olen kirjoittanut toki näistäkin asioista pari-kolme kirjaa, mutta eräs jäi hyvin mieleen, joka oli 30-luvulla, eli samoin aikoihin Englannin pääministeri oli tuo Richard Chamberlain. Oliko se Richard Chamberlain, mutta Chamberlain oli sukuinen, Richard Chamberlain on yksi näyttelijä. Se on mun etunimi ja hukkaan. Chamberlain kuitenkin, anteeksi. Neil Chamberlain, joo, kiitoksia. Näin tällaista tämä on, kun on huono muisti. Kuitenkin samoin aikana hän oli tehnyt Hitlerin kanssa tämän kuuluisan Münchenin sopimuksen, niin hän joutui vastaamaan Peel-komitean, joka laati tällaista koostetta, miten Iso-Britannian ulkopolitiikka on suhtautunut tähän
Balfourin julistuksen vuodelta 1917 ja sen jälkeisiin kansanliiton vaatimuksiin, mandaattiasioihin, miten he ovat tulkineet ja kohdelleet joko oikeudenmukaisesti tai epäoikeudenmukaisesti näitä asioita kumpaankin liittyen. No tosiasia on, että he ovat rikkoneet kummankin kanssa tehdyt sopimukset, niin arabiosapuolen kuin myös juutalaiset. Ja nyt tuossa toisen maailmansodan kynnyksellä hän joutui pelkomitealle antamaan raportin, tai hän pääministeri siis joutui vastaamaan kysymykseen, ja kenen puolelle me asetumme nyt näissä asioissa lopullisesti. He tiesivät, että painot olivat suuret, juutalaisia koottiin keskityskoontileireihin, ja heitä pyrki silloisen Palestiinan mandaattiin jatkuvasti, ja tätä pyrittiin estämään brittien toimesta myös jatkuvasti. Hän antoi tällaisen lausunnon. Jos meidän on rikottava sopimus jommankumman osapuolen kanssa, juutalaisten tai arabien, niin me tulemme toimimaan arabien hyväksi juutalaisia vastaan. Ja siitä alkoi enää elämäkin. Tai se oli yksi siinä pitkässä ketjussa. Rabbit ovat ottaneet tämänkin esille nyt, kun he ovat arvioineet Brexitia ja todenneet, että Jumalan käsi on pitkä ja rankaisee Iso-Britannia tällä tavoin. Ja tässä samassa yhteydessä on nostettu myöskin esille tämä hyvin kuuluisa, jota mekin olemme täällä toistaneet useasti, ensimmäinen Mooseksen 12.3. Israelin siunaaminen ja vastavuoroisesti Jumala kiroaa heitä, jotka kiroavat Israelin. Ja näin rabbit ovat näkemässä myös näiden asioiden tällaisen käytännön toteutumisen siitä, miten Jumala pitää omasta osapuolestaan tässä lupauksessa puolen. Rabbi Pinchas Winston, jota sitä aikaisemmin mainitsi näin. USA:n presidentti Barack Hussein Obama jättää maailman monessa mielessä pahempaan tilaan, kun se oli hänen edeltäjänsä George W. Bushin aikana. George Bushin aikana. Hän on jouduttanut messiaanisen ajan tuloa jättämällä maailman pahimpaan kaoottiseen tilaan kuin mitä se oli hänen astuessaan valkoisen talon. Vuosi 2016 on myös Sykes-Picot-sopimuksen 100-vuotisen historian ajankohta ja sen ensimmäistä sodan aikana tehtyjä sopimuksia. Sopimus tehtiin Iso-Britannian ja Ranskan välillä ja antoi Briteille ylivallan Israelin maahan. Tänä vuosipäivä on kiistämätön osoitus siitä, että Brexit on osa kuluvaa historiallista prosessia. Me emme usko sattumiin ja lisäksi vielä luku 100 on myös Kampalassa erittäin merkittävä. Ensi vuonna on myös sen toisen merkittävän asiakirjan Balfourin julistuksen 100-vuotispäivä. Ja kaikki nämä asettuvat nyt tämän saman vuoden 5777 sisällä tai 2017 sisällä. Tällaisia asioita yhdistämällä on luotu tällainen, miten sanon, messiaaninen buumi, jossa eri lähteistä kootut ennustukset on niin kuin tavallaan kasattu yhteen ison kattilaan ja sieltä sitten hämmennetään näitä eri lausumia ja tehdään niistä sitten johtopäätöksiä. Kiistämätön tosiasia on, että nämä kaikki yhdessä ovat saaneet aikaan sen, että Israelissa on todellakin tällainen messiaaninen buumi tällä hetkellä menossa. Ja siihen liittyy voimakkaasti tuo kolmas temppeli, sen rakentaminen, koska kaikki ovat kiitettävän yksimielisiä siitä, että kolmas temppeli täytyy rakentaa ennen Messiaan tuloa. Vaikkakin temppeli-instituutti tässä asiassa tulkitsee ainakin meille kristityille päin antamissa lausunnoissa näitä asioita hieman laajemmin ja yrittää ilmeisesti vähän sekoittaa tätä ajatusmallia. He ovat myöskin löytäneet muita kuin profeetta Joelin mainitsemia näitä veripuilmiöitä, tetradeja ja muita tällaisiksi taivaan kappaleiden ennusmerkeiksi, jotka Jumala on lähettänyt ennakoimaan tulevia messiaanisia aikoja, eli itse asiassa maailman loppuakin. Muun muassa tämä planeetta Nibiru, eli planeetta X, jonka
on pitänyt törmätä maahan jo ajat sitten, että ei vieläkään ole sitä tehnyt, niin sen maan ja maan kohtaamista se on jo pitänyt tapahtua viime vuonna parin otteeseen ja nyt viimeksi maaliskuussa. Ja nyt jotkut sitten kaupallistit ovat sitä mieltä, että NASA huijaa ihmisiä ilmoittamalla, että se istaan tänne iskekään. No, se on heidän näkemyksensä, mutta joka tapauksessa seuraava planeetta Nibiruun maapallon ja törmäys, eli tarkoittaa maailmanloppua, on 23.24. syyskuuta, joten siihen nyt sitten lähdetään seuraavaksi. On jo 4. kuluvan vuoden tai yhden vuoden aikana, kun maailma tulee loppumaan. Solar-traditio, johon myös hyvin paljon kabbalistit nojaavat, puhuu myös Messiaan tulemuksesta seuraavasti. Sinä päivänä Joona Melech HaMoshiach, siis Messias kuningas, nousee ja lähtee ulos Edenin puutarhasta. Paikasta, jonka nimi on Kan Tsippor, tähti tulee näyttäytymään Galileassa. Tähti tulee nousemaan itäiseltä puolelta liekehtien kaikissa väreissä, ja 7 muuta tähteä kiertävät sitä ja saavat aikaan sotia sen kanssa, joka puolelta 3 päivässä 70 päivän ajan. Ja kaikki maailman kansat tulevat näkemään tämän. Tämä on eräs tällainen heidän tähän kabbalistiseen ajattelumallinsa liittyvän Messiaan tuloon, siis eskatologinen ennustus. Ja nyt puhutaan asioista, joilla meidän kristittyjen ei tule Raamatun valossa ottaa niinkään voimakasta kansaa, mutta osoittaa vain sen, miten intensiivistä ja aktiivista ja tällä hetkellä Israelissa näiden asioiden seuraaminen onkin. Rabbit puhuvat myös Iranista aika paljon. He yhdistävät sen Buogin kumppaniksi, joka on aivan raamatullista, niin se onkin. Etsivät sille myöskin tällaisia ennustuksellisia käyttymyksiä. Niihin voidaan tietysti suhtautua joko varauksella tai ehkä hieman vakavuudella. Joka tapauksessa asiat ovat olleet jo satoja vuosia heidän kirjoituksissaan mukana. Ja jotenkin ne liittyvät ja niitä on helppo yhdistää tämän päivän Iraniin ja sen aikomuksiin, tavoitteisiin Israelin kokoamisen. Heidän kirjallisuutensa mainitsee seuraavaksi. Persia tulee olemaan pelkona ihmisyydelle. Maailman johtajat tulevat turhautumaan pyydyttömistä yrityksistään pelastaa se, minkä voisivat, mutta mistään ei ole apua. Ihmiset Israelissa jähnyttyvät uhkaavasta vaarasta. Tämä on jostakin 1300-luvulta. Koitan muistaa. 1300-luvulta tämä ennustus on kotoisin. Ja nyt tuossa ennustaja puhuu Israelista. He olivat tuolla diasporissa, hajannuksessa, eikä Israelista suurissa Palestiinan alueella, Ottomanin alueella. Ei siellä asunut muutama 100 juutalaista. Asui toki, mutta ei kokonaan, ei sellaisessa mittakaavasta, että he olisivat voineet katsella tulevaisuuteen ja kuvitella Israelin tulevaa valtiota jo toimivana kokonaisuutta. Tämä ennustus kuitenkin näkee asiat tällä tavalla. Ihmiset Israelissa jähnyttyvät uhkaavasta vaarasta. Ja Hashem, siis Jumala, sanoo meille, miksi olette pelossanne? Kaiken tämän olen järjestänyt tuodakseni teille kaivatun pelastuksen, vapautuksen, jos äsken tuo Kari lauloikin. Tämä pelastus ei ole kuin se, jolla toin teidät Egyptistä ja josta seurasivat kärsimykset. Tämä pelastus on ehdoton ja rauhan seuraamo. Ja varmastikin siteerasi Jeremia 3.1, jakeita 31.32, kun puhutaan tästä uudesta liitosta. Hänkin on saattanut olla eräs lähde tälle rabbinistiselle ilmoitukselle.
Tässä ei voi millään välttyä huomaamasta tällaista voimakasta messiaanista aatelisuudesta, josta puhutaan messiasta vapautta, puhutaan vapauttajasta, vapautuksesta, pelastuksesta, joka on toisenlainen kuin se, jolla Jumala toi kansan pois Israelista, siis Exodus. Ja Simon, joka on toinen, josta löytyy sieltä toinen tähän Persiaan liittyvä ilmoitus, jolla on yllättävää kyllä, joka on noussut esille tämän vuoden tammikuussa tapahtuneiden Iranin ja Saudi-Arabian välisten selkkausten johdosta. Tuolloinhan Saudi-Arabia pelotti tällaisen iranilaisen uskonoppinen Nimr al-Nimrin. Syy oli kapinan yllyttäminen. Saudissahan asuu useita miljoonia siamuutteneja asuu, ja he ovat pääsääntöisesti kakkosluokan kansalaisia. Ja tätä ryhmää Saudien mukaan niin tämä Nimr al-Nimr, joka on imaami, oli sitten yllyttänyt kapin. He teloitettiin ja vastavuoroisesti Iran tietysti siirtyi tuonne Teheranin Saudien lähetystöön, alkoi piirittää sitä ja sitten syntyi tällainen konflikti. Ja tämä on saanut sitten rabbit onkimaan esille, löytyykö tästä mainintaa mistään heidän aikaisista kirjoituksistaan, ja todellakin tällainen löytyy. Se Jaakob Simonissa seuraavanlaisesti. Rabbi Yitzhak sanoi, että sinä vuonna, jolloin Melech HaMoshiach, siis Messias kuningas, tulee ilmaantumaan, kaikki maailman kansat tulevat haastamaan riitaa toistensa kanssa. Persian kuningas tulee provosoimaan Arabian kuningasta, ja Arabian kuningas menee Edomiin, joka tarkoittaa tässä lännen kuningasta, menee Edomin neuvonpitoon, mutta Persian kuningas tulee yrittämään koko maailman tuhoamista. Maailman kansat tulevat kauhistumaan ja ovat paniikissa. Ne kaatuvat kasvoilleen ja tulevat kokemaan kuin synnytystuskia. Nyt tietysti kysyn, viittaako ennustus mahdolliseen ydinräjäytykseen, ydinaseiden käyttämiseen tai jonkin vastaavanlaista puolueisuuteen. Satoja vuosia sitten ei tällaista aseesta ollut, ei tiedon häivääkään, ei missään tapauksessa. Ja myös Israel tulee olemaan kauhuissaan ja paniikinomaisessa tilassa. Ja he kysyvät, minne voisimme mennä. Mutta sano heille, lapseni, älkää pelätkö, teidän lunastuksenne hetki on tullut. Tämä lopullinen lunastus on erilainen kuin ensimmäinen, joka seurasi vaivaa ja tuskaa. Tämän lunastuksen jälkeen te ette tule enää kokemaan tuskaa ja olemaan toisen vallan alaisena. Jeremia 31, siitä mainitsemaan 31-33, josta itse asiassa löytyy ainakin kahteen näiden rabbien ennustukseen sopiva vanhatestamentillinen tulkinta sekä vanhasta liitosta että uudesta liitosta. Katso, päivät tulevat, sanoi Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. En sellaista liittoa kuin se, jonka teidän isiensä kanssa silloin, kun tartun heidän käteensä, viereksi heidät pois Egyptin maasta. Sen liiton he rikkoivat, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni, sanoi Herra. Mutta se liitto, jonka minä tein Israelin huoneen kanssa tulevina päivinä, sanoi Herra, on tällainen. Minä panen opetukseni heidän sisimpäänsä ja kirjoitan se heidän sydämensä, ja niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Tähän liitosta luopumiseen viittasi myös Mooses jäähyväispuheessaan, erässä jäähyväispuheessaan, jossa on hyvin voimakas lopun aikoihin liittyvä tällainen eskatologinen aateviri ja sitten pääsee yli eikä ympäri. Jo ennen kuin hän oli luovuttanut johtajan sauvan Josua.
5. Mooses 31 ja 29. Sillä minä tiedän, että minun kuoltuani vaellatte kelvottomasti ja käännytte pois siltä tieltä, jota minä käskin teidän vaeltaa. Aikojen lopulla teitä kohtaa onnettomuus. Siis tämä tapahtumasarja ottaen huomioon, että tämä annettiin tämä ilmoitus 3500 vuotta sitten, niin on hyvin, hyvin pitkälle luotua. Aikojen lopulla teitä kohtaa onnettomuus, koska teette sitä, mikä on pahaa Herran silmissä ja viotatte hänen käskenyt teolla. Mä päätän tämän kohteen Baruch Cohen, joka on eräs USA:n siviilioikeuden tuomarista, juutalainen ja samalla hän on myös rabbi. Ja hän sanoi, että on uskomatonta saada nähdä, miten vanhat juutalaiset ennustukset nousevat elämään tämän päivän median otsikoissa. Baal Haturim on eräs 1400-luvun juutalaisen lain opettajista. Siis puhutaan jo tapahtumista, jotka ovat yli 600 vuotta sitten. Ja hän selittää, miten Ismail, siis muslimiarabit, tulevat lopulta kaatumaan ja lopullisesti lyödyksi aikojen lopulla, kun Messias, joka on Isain jälkeläinen, tulee. Kaikkien vaikeimpinakin aikoina me voimme lohduttautua sillä tosiasialla, että kun Ismailin jälkeläiset tulevat lopullisesti lyödyiksi, meidät koittaa lopullinen lunastus vanhurskaan Messiaan kautta.